tänään minä ja Jarppi ollaan syklin pyöräkaupassa täällä Seinäjoella oikeissa töissä. Tilataan pyörät, kasataan ne ja kisataan Jouppilan vuoden päälle. Nopein voitti. Okei, kisataan nyt. Ei käynyt kuinkaan. Sori. Jätkä lähti fillarilla töihin. Ja ei kisaa ilman rangaistusta. Häviää ja joutuu pyöräilemään pelkissä Borat-uikkareissa ihmisten ihmeteltäväksi Seinäjoen torille. Mä tarvisin vähän teidän jeesiä. Mun pitäis nyt tilata itselleni fillari teidän nettikaupasta. Tuuhan kuule kurkkaamaan. Mäkin tarvin. Missä se nettikauppa on? Mistä mä löydän teidän nettikaupan? No, minkä sellaisen pyörä sä oikein haluaisit? Maastopyörä tietysti menettäis siis Jouppilan vuoden päälle ajaa niillä. Ota Jarppi sieltä joku sellainen apupyörillä oleva. Ei mitään liian kallista. Sykli.fi. Specialized Assworks Turbo Levo. Voisiko me ton ottaa? Jarppi hei! Mä löysin mulle pyörä. Ei sulla on varaa toi. Voisinko me lainata sun luottokorttia? Ihan silleen vähän. Työntekijä etuna! Mut tässä olisi myös etu, että tätä ei tarvitse kasata. Mä veikkaisin, että Marlin 7 Trekiltä voisi olla. Valitte runko koko. Kauas sä oot ollut täällä duunissa, kun sä kuulostat niin ammattilaisen. Vähän yli 2 vuotta. No kyllä se antaa sulle jo natsat. Mä oon ollut täällä töissä vasta 2 minuuttia. Mietitään vielä. Ai sulla on jo pyörä katsottavissa. Ei joo! Mene minkä, pois! Minkä sä otat? Tosi nopea. Se on tosi nopea. Sun budjettiin sopiva voisi olla spesiaalisin rockhopper. Rockhopper? Niin kivihyppäriä. Kato toi. Joo. Ja nyt tää ostoskoriin. Ja sieltä ylhäältä. Ja kassalle. Tähän sulla on varmasti rahaa. On. Siis mä kuittaan tän mun kesätyöpalkoilla sitten. Niin se ajoi melkein tällä 5 minuutilla. No kyllä se näillä liksoilla. Okei, LK-runko. Joo. Okei, mä otan niinku vaaleen. Okei, no niin, ostoskoriin. Nouto Seinäjoen myymälästä. Sehän nyt on kaikista järkevin, koska me ollaan Seinäjoen myymälässä. Nythän mun pitäisi tää maksaa. Kyllä. Okei, no niin. Hei, hyvä. Mä tuunkin tähän. Mä tuun tähän. Otan mä sen kuvan tosta, Jarmi. Et todellakaan ota mun luottokortista kuvaa. Millä mä muuten maksan mun pyörän? En minä tiedä, ihan sama. Siis hei, on oltu ystäviä 30 vuotta. Mä tarvitsin apua oikeesti nyt. Joo. Mulla on tällainen kilpailu. Mutta mä tiedän kato, että mikä on rangaistus. Eikö mä otin itsestäni kuva? Hei! Mä seisoo sen päälle. Hei! Mun nettikauppa on siellä. Tääkö mun tulla tähän näin tulpaamalla selusta? Käsittelemme ostostasi. Olemme vastaanottaneet tilauksen. Siis saiks sä sen tilattua jo? En. Joo, me ollaan täällä ihan alkutekijöissä vielä. Meillä on lähetyslista täällä. Eiköhän mennä katsomaan varastosta. I got a bicycle. Let's go get it. Siitä. Täällä on tuo tumman värinen. Ja nyt koetaan löytää se kori. Yes. Hei, mulla on. No niin. Noutu Seinäjoen myymälästä. Onko se oikein? Joo. Sä voit joko ottaa sen noudolla tai kotiinkuljetuksella. Vain henkilökunta. This guy. Elikkä nyt me etsitään laatikon kyljestä toi Trek Marlin 7, sitten koko, sitten oikea väri. Mä annan sun tehdä nyt kuitenkin tyyppi. Trek Marlin 8. Tuo M. Marlin 7 L. Sähän tää piti olla M kautta L. Onko mä näin soki? Maksat tilaus. Tilaus on tehty. Nyt meillä on kiire, Iikka! Mistä mä näen sen? Mä haluan olla töissä. Mä oon töissä. Rauhassa. Joo, mut meillä on kilpailu. Kyllä. Ja meillä on rangaistus. Mut mun pitäisi päästä jotenkin käsiksi siihen tilaukseen. Et mä vastaanotan sen. Mä oon töissä kuitenkin täällä. Täältä tää tilaus. Tiedetään mikä pyörä se on. Nähdään työntekijöinäkin tässä. Merkataan se keräilyyn ja tallennetaan se. Marlin 7 M kautta L ja Matti Nautikalla nei. Tää on sun pyörä. Ja se on mun pyörä. Ei muuta kuin kohti Jouppilan vuori. Tää ei liiku. Vähän renkaisiin ilmaa, niin kyllä se siitä. Kato. Mä laitan taas housuihin. Mä syön sen sun paperin. Nyt se on siellä hyvä. Okei, missä mä saan kasvattua? Varmistaa tällä, että se on Mikä, just oikein pyörä. Sä otat niin rauhassa tänne. Kun tehdään työtä, niin asiat täytyy ottaa rauhassa. Okei. Okay. Varmistetaan, että pyörä on oikein ja sit voidaan vasta kasvattaa. Mistä mä tiedän, että se on totta? Näyttää tosi oikealta numerolta mulle. Miltäs tämä uusi pyörä näyttää, kun sitä saa? On tää hieno. Te toimitatte nettikaupassa näitä. Tuleeko ne kasattuna? Tulee kasattuna. Renkaat testattuna. Hei, se ei muuten, se ei osaa ajatella silleen, koska se epäilee, jos mä menen sinne, että mä oon tekemässä jotakin. Mutta jos sä käyt siellä. Pientä sabotaasia. Niin, pieni sabotaasia. Järjestyy. Siellä ovelasti viemässä sen eturenkaan. Et vaan muina mieleen, niin kuin hakee joku työkalu siellä. Hei, Miksi sun fillaria? En mä oo löytänyt vielä mun fillaria. Mä arvasin, että sä oot löytänyt. Mä oisin kattonut sen pinnan. Ei Samperi, nyt kun mä olin tuolla, niin tää yks saakeli kävi täällä. Etuvanni on kiilotettu.
ihan väärin päässä. Taisi olla niinku, jotenkin näin. Molemmilta puolilta suurin piirtein yhtä kireällä sekä ylä- että alapuolelta. Joo, toi on helppoa. Tuosta en tiedä, mikä tuo on. Siellä on käyttöohjelmat. Minä nuorena poikana opin jo polkemaan pyörällä. Karpi, mitä tota? Onks sulla eturengas kiinni jo? Oh! Eikä oo. Totta kai jo. Nuo. Ja nyt ei painella etujarrua. Kato, hei, meidän eturengas on pieni. Se on asiakkaan. Huolta. Eturenkaallista ne on täällä. Oskarit, mä en voi pilvaa. Ne on vienossa. Saakeli eturenka. Nyt ne huomas, että niille ei eturengas. Hei! Ei, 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 ei! Missä sen? Hei! Stop! Ei tota mun kerengas! Se vei mun retrorenkaan. Mut hei, meillä on panttivanki nyt. Niin no. Voidaan kiristää. Mä niin. Hei, mennään tekemään vaihtokauppa. Jarno! Rengas renkaasta. Tää on just tällaista sun kanssa työnteko. Päästä ipi. N-Y-T. Nyt. Mulpas tuntuu, että meidän ystävyys kärsii luottamuspulasta. Noniin. Yes. Jarno, keskity. Pidän rengasta alle sen. Minä pidän kumeestani huolta. Laitettais polkimet sitten seuraavasti. Laitetaan vaan. Koska polkeminen, se on hienoa homma. Ja tärkein on, että niihin polkimien kierteisiin laitetaan pikkusen rasvaa. Asennustöhönää. Mihin tällä. Tää niinku perustuu? Tää on jotain kovaa kulutusta kestävää. Ja tällä liukkaria. Tää perustuu siihen, että nyt kun sä laitat polkimet kiinni, niin se saatte myös tarvittaessa joskus poiskin. Muuten ne jämähtää kiinni. Mut täytyy sanoa, että mä eka kertaa nyt näen, kuinka tää säädetään oikeesti. Antaaks tää Pasi kiksejä sulle, kun sä säädät tätä ja sitten saat sen kohdalle? Toisinaan niissä menee useampi tunti ennen kuin sen saa kohdalle. Miten se kärsivällisyys sitten riittää sinulle? No se on vaan riitä täällä. Mitä sä sanot itsellesi, kun sä ollut 2 tuntia, oot säätänyt jotenkin jalkoja? Itse asiassa mä siirrän pyörän sivuun hetkeksi aikaa. Ja... Eikö sä huutaa tuolla pihalla? Ei, mä tein toisen pyörän välissä, sitten silleen se onnistuu, kun se hetkeksi unohtaa. Mä huomaan, että mun kärsivällisyys ei ehtinyt oo tätä. Tiedätkö sä, että mä oon kilpailussa tällä hetkellä? Joo. Odotapas. Mä oon tässä näin, niin mä näyttää, että mä teen. Liittyen verkkokauppatilaukseen, niin runkonumero meidän pitää ottaa vielä ylös. Okei, otetaan. Pyörä hetkeksi vielä siihen ja käydään verkkaan se runkonumero ylös, minkä sä otit. Ai niin, totta joo. Käydään se. Ja sitten hei, kato, mähän tarvitaan siis ajovarusteet. Merkataan runkonumero, tsekataan sitten varusteet. Pyörä on nopea, niin kamatkin pitää olla nopeet. Iikka, näetkö sä? Oh, lähtikö tuolla? Ei tuolla joo. Ketään. Is it possible to blow up the tire? Blow up? Yeah. Will the tire blow up if I just put enough air? Eiks nää on kuitenkin niinku miehekkäät? Oh, nää on tosi nopeita. Eikö oo hienot, hä? Tosi hyvä. It will be loud, right? I think so, but... Do you really want to do that? Yes. Absolutely. Wow. Yeah. Can I leave this room, please? Yes, please. Kengät. Tyylin tällaista. Ei teräaseita. Teräaseita. Ei väkivaltaa, Jarppi. Rauhaa ja rakkautta. Onko sä muka valmis? Oon mä valmis. Ennen kuin sä lähdet matkaan, pitäis vielä siivota sieltä. Kohti kisan maalia Jouppilan vuorta saadaan lähteä vasta siinä vaiheessa, kun polkupyörä on kunnossa, kaikki vehkeet on hallussa ja syklin ammattimaiselta työnohjaajalta on tullut lupa. Onko tää sun mielestä siisti? No. Jos ei tuu, mistä suunnasta kattoo? No niin. Jos kuvaa tästä näin, no. Niin se on siisti. No mä en päästä sua vielä lähtemään, sun täytyy siivota. Onks sisäkumia? No niin. Onks tää päällekumi? On varmaan. Tää on ihan ihan. Maailman pisin jenga. Tässä menee se päivä sitten. Okei, niin voiks mä nyt lähteä? Missä sun kypärä? Kypärä. Sieltä, jes. Tsemi, Jarppi. Tsemi, Jarppi. Se voi olla valmis. Jarppi!
Mitä? On lähdös! Eli kolikko päättää nyt, kumman pitää käydä Dutsonit Parkin kautta Jouppilanvuorella ja kumpi menee Seinäjoen torin kautta Jouppilanvuorella. Kruunalla pääsee torikahville. Eli sen välietapin jälkeen, kuka on ensimmäisenä Jouppilanvuoren päällä, niin se voittaa. Niin. Ja häviälle tulee rangaistus. No niin, kyllä. Torikahville. Ja mä lähden Dutsonit Parkiin! Moro Järppi! Odotan sua Jouppiskan päällä sitten! Sori! Sit painaa kelleen! Mikä on niinku sopiv paine? Vähän alle kahteen. No nyt olis kolme. Kui kauhia kun se onkin kirkoa. No siin. Sit mennä. Hoppakin nyt tänne. Yeah, let's go! Ja muistakaa se kypärä päässä. Parkilla. Hei! Oi, sori. Oi. Täällä parkissa. Tuo on torikahvi. Päivä. Mä luulen että kuitenkin kyseessä on kilpailu. Saattaa olla, että laitan vähän normaalia enemmän maitoa vaaliin, niin kerkeä juodetta. Parkissa! Yksi kahvi. Mitä herkkua? Ei tarvi herkkua kuule. Mikä on itse tarpeeksi herkkua? Ja liian vähän maitoa. Tää on tosi polttaavatta. Piru, pakko lähteä fillaroimaan tän kahvin kanssa. Ikkuna. Ei lähdetäkään. Ja toisaalta se oli torikahvi, ei juoksukahvi. Eiks ollu? Mä otin ton pain relieving ohjelman. Ai vittu, kun ottaa, tekee hyvää. Minuutin breikki, niin sit mä puoliin 2 minuuttia nopeampaa. Ja kyytyy. Go! Kunnon getaway. Ilman muuta otetaan yhteiskuva. Kato. Ei tässä nyt niin kiire ole kesken kilpailu. Onko viimeisen päälle varustautunutkin tänne. Nyt jo pohkeet ja perse huutaa hoosia. Jarno ei vielä mene missään. Mistähän hän yllättää sitten? Ellei se oo jo täällä. Onks Jarno täällä jo? Ei se Jarno oo täällä vielä. Vähän takapuoli huutaa. Hoosianna. Tahdon voimasta kiinni. Ei! Miten se on tuolla jo? Ei! Tuo pitää koko hissin päälle. Onks täällä henkilökuntaa? Onks mitään saumaa saada hissiä päälle? Mitä? On? On, nyt on kiire. No niin, nyt mennään. Ottaa vähän pakaroihin. Järpi täältä tulla. Nyt tullaan edelleen. Toivottavasti tää hissi on riittävän nopea. Siellä on Järpi! On hissi käynnissä. Ei piru. Miksi sä hissi? En minä tiedä. Ei jumat, suinko tää menee tiukille. Toivottavasti mä pysyn tässä. Nyt polttaa ja. Oi! Pane Järpi! Pane! Mitä? Taas
tasoissa! Mikä? Ei oo! Miten? Mä jaksan edes huuta! Hei! Nyt kun se puuskuttaa. Pisteet tästä niinku päänkäytöstä. Kiitos. Järppi, sä varmaan tiedät mitä on edessä. Mennäänkö me takaisin sinne torille? Rangaistuksen vuoro. Mut sitä enemmän haluan kiittää hissiä, maastopyöräilyä, sykliä. Käy tsekkaa sykli.fi. Sieltä löytyy pyörää kaiken ikäisille, kaiken kokoisille, sähköllä tai ilman. Jos haluat sähköä, niin tää ylösnouseminenkin on vähän helpompaa. Mäkin sanoisin jotain fiksuutta. Sanotaan, että pikkuhiljaa. Hei! Kiitos Seinäjoki! Ja hetken päästä me nähdään Jorppi Borotti-Kelsareissa! Rangaistuksen jälkeenhän me palataan Jarvin kanssa hommiin syklille, eli nyt sykli.fi vaan pistää pyörää tilaukseen, niin Jarppi... Omin pikku kättäsin kasaan niitä sitten. Kattokaa vielä tää rangaistus ja menkää sit siihen sykli.fi. Voittaa, menkää suoraan sykli.fi. Ei nyt kannata sitä. Et oo sillaan niin kuin näkemisen arvonen. Ja mä en tiedä voitinko mä vai hävisinkö mä nyt. Niin kun voit kuvitella, niin lompakko ei oo mukana, mutta Santsi kupin mä kuitenkin no niin. Tuota haluaa sen. Mutta sulla on tuo mielikuvitus aika laaja, että se lompakkohan voi olla ihan missä vaan. Se voi olla, mutta mä en oo varma, no, haluatko sä käsitellä niitä rahoja. Tori Kaffilla Satu tarjoaa sulle Santsi. Kiitos Satu. On mulla kengät jalaa. Psykologisia kysymyksiä. Nyt selvät kiinni kaikki.